ihan lyhyesti kuitenkin haluan kuvata Raksun panosta suomalaiselle jalkapallolle. Aloitan ihan henkilökohtaisesti. Mies, joka on valmis aina tekemään, auttamaan, nostamaan epäkohtia esiin. Ei pelkästään tekemään sitä, vaan myös esittämään ratkaisuja ja tekemään itse työtä niiden eteen. Raksun työ Malmin Palloseuran eteen on ollut valtavaa, pitkäjänteistä, vuosikymmeniä kestävää. Sen lisäksi haluan nostaa sen, että Raksun merkitys koko helsinkiläiselle jalkapallolle, Helsingin piirin aktiivisena toimijana aikana ja erityisesti helsinkiläisten olosuhteiden kehittäjänä on jotain, mitä ei varmaan tästä valtakunnasta löydy. Se, minkälaisissa olosuhteissa tällä hetkellä Helsingissä pelataan jalkapalloa, ei pelkästään täällä teillä, vaan koko Helsingissä, niin on pitkälti Raksun ansiota vuosien varrella. Ja tämän lisäksi Raksu on vielä sekä eteläsuomalaisen jalkapallon että koko valtakunnan suomalaisen jalkapallon kehittämisessä ollut aina mukana aktiivisesti, ratkaisukeskeisesti ja tehnyt pyyteettömästi aivan valtavan määrän työtä. Mä haluan, ennen kuin varsinainen palkinto jaetaan, niin kohta mä pääsen halaamaan Raksua ja jakamaan sen palkinnon, mutta ymmärtääkseni täällä on myös Raksun perhettä paikalla, niin samoin myös kiitokset sinne Raksun perheen suuntaan, että kaikki tämä on ollut mahdollista. Ja sanon vielä tähän loppuun, että vaikka tässä nyt prenikoita jaetaan ja kiitellään pitkäjänteisestä työstä, niin toivon, että työ ja yhteistyö jatkuu edelleen myös tästä eteenpäin.